Eräänä ihan tavallisena päivänä Kalle joutui erikoiseen tilanteeseen. Hän oli, kuten tavallista, omassa pilttuussaan ja rouskutti hieman kauraa, kun hänen naapurinsa Helin pilttuusta kuului erikoinen ääni. Ja onpa hyvää. Onpa hyvää. Mikä on niin hyvää? Kalle ihmetteli. Hän kurkkasi Helin pilttuuseen ja näki Helin syömässä jotain hyvin epätavallista ja erikoista. Tämä on taivaallista, tiesitkö sen, Kalle? Mitä tuo on? Näyttää hieman epäilyttävältä, Kalle sanoi. Voi kuule, tämä on kokkisodan satoa. Tämä on ranskalainen suklaakakku. Ja niin Heli puraisi vielä isomman palan, sulki silmänsä ja maiskutteli suklaakakkuaan. Mikä kokki, mikä? Missä sinä olet oikein ollut? Mikä saksalainen kakku tuo on? Ranskalainen suklaakakku ja kokkisota. Tiedätkö sinä, mikä on kokkisota? Kallea hieman nolostutti, sillä hän ei ollut koskaan kuullutkaan mistään kokkisodasta. No, en minä kyllä tiedä, mikä on kokkisota. Kertoisitko, mikä se on? Kokkisota on muutaman tunnin mittainen tapahtuma, jonka järjestää jokin ruoanlaittoon ja leivontaan liittyvä taho, tässä tapauksessa Kaviokaupungin kokkikoulu. Nyt sinä kyllä keksit tuon ihan omasta päästäsi, Kalle sanoi. Kuulosti ihan potaskalta. Eikä ole mitään potaskaa, vaan Kaviokaupungin kokkikoulu järjesti kokkisodan eilissä päivänä. Siellä minä olin, kun sinä olit heittämässä frisbeitä. Mutta mitä siellä kokkisodassa oikein tehdään? Sattuiko sinuun? Eikö sota ole sellainen kurja juttu? No ei, kokkisota on kiva juttu. Sinne tulee osallistujia. Viime kerralla meitä oli 6 plus kokkikoulun järjestäjät, jotka toimivat tuomareina. Sitten meidät jaettiin 3 joukkueeseen. Meillä jokaisella oli siis pari, kenen kanssa me leivoimme. Mutta miten se mukaan on sitten jotain sotaa? Kalle kysyi. No, annoppas kun kerron. Kokkisodassa kilpaillaan siitä, ketkä leipovat näyttävimmän, komeimman, sensaatiomaisimman ja herkullisimman tuotoksen. Ahaa, eli te leivotte tai laitatte ruokaa ja joku toinen maistaa niitä tuotoksia ja päättää sitten, kenen kakku oli parhaimman näköistä, kokoista ja ties mitä. Aivan niin. Nyt tiedät, mistä on kyse ja suosittelen sinullekin osallistumista. Ensi viikolla Kaviokaupungin kokkikoulu järjestää samantyyppisen kokkisodan. Siitä päivästä eteenpäin Kalle alkoi miettiä, pitäisikö hänen todella osallistua kokkisotaan. Se kuulosti tosi hauskalta ja saihan siellä sitten syödä tekemiään herkkuja. Kyllä, minä osallistun seuraavaan kokkisotaan, Kalle päätti. Seuraavan viikon torstaina Kalle lönkytteli, tai oikeastaan laukkasi, koska oli niin innoissaan, kohti Kaviokaupungin kokkikoulua. Perillä hän ilmoitti tulleensa kokkisotaan ja hänet toivotettiin tervetulleeksi. Hyvät osanottajat, minä olen chef de Klopoti Klop ja toimin tänään tuomarina tässä kokkisodassa. Minulla on kasvisravintola Marcellessa ja erikoisuuteni on palak de panir, sanoi viiksikäs ja paskeripäinen hevonen. Kalle pohti, että chef de Klopoti Klop on kyllä erikoisimman näköinen hevonen, minkä hän on ikinä nähnyt. Mutta no, ei se mitään. Katsotaan, mitä tästä tulee. Tälläkin kertaa osanottajia oli 6 ja heidät kaikki jaettiin 2 hengen joukkueisiin. Tänä iltana heidän tuotoksensa olisi köyhät ritarit. Köyhät ritarit? Mitähän ne ovat? Kalle pohti. Ennen ohjeiden antamista jaettiin parit ja Kalle sai parikseen Sakun. Morjens, mä olen Saku, sanoi tuo toinen hevonen. Päivää, minä olen Kalle. Onpas mukava tavata. Kalle alkoi hymyilyttää. Saku puhui hassulla tavalla, mutta vaikutti tosi mukavalta tyypiltä. Ja niin vain kävi, että ainesten saamisen jälkeen Saku ja Kalle alkoivat vauhdikkaasti tehdä köyhiä ritareita. Onneksi Saku oli tehnyt köyhiä ritareita ennenkin ja tiesi, mistä oli kyse. Tässä kokkisodassa köyhiä ritareita ei siis tehty valmiista kaupan pullapitkoista paistinpannulla, vaan pulla tehtiin alusta alkaen chef de Klopoti Klopin
valitsemista parhaista raaka-aineista, jauhoista, kananmunista, maidosta, voista, sokerista ja ties mistä hiivasta. Kardemummaa unohtamatta. Pitkopulla paistettiin ja sen jälkeen leikattiin, uitettiin mehevässä vaniljasokeria sisältävässä maitokananmunaliemessä. Uittamisen jälkeen pulla paistettiin uudelleen, tällä kertaa pannulla. Ja kyllä niistä tuli hyviä, aivan valtavan hyviä. Kalle ei yhtään haitannut, vaikka he eivät voittaisi kisaa, sillä nämä köyhät ritaverit olivat niin äärettömän hyviä. Ja mikä parasta, vaniljajäätelöä. Vaniljajäätelö teki köyhistä ritarista täydellisiä. Mutta sitten seurasi illan jännittävin osuus. Hassun näköinen viiksikäs hevonen avasi suunsa jälkeen. No niin, on aika tehdä maistiaiskoe ja katsoa mikä joukkue voittaa. Ja niin chef de Klopotiklop istahti ensimmäisen pöydän ääreen, otti pienen kiiltävän haarukkansa ja vielä hienomman veitsensä ja leikkasi pienen palan köyhästä ritarista, laittoi hieman jäätelöä päälle ja maistoi. Ei hullumpaa, hän sanoi ensimmäisen joukkueen kohdalla. Sitten tuli toisen joukkueen vuoro. Onpa omaperäinen maku. Sitten tuli Kallen ja Sakun vuoro. Kallen sydän jyskytti. Mitä hän tuomari sanoisi? Brilliant, magnificent. Tämähän on loistavaa. Miten olette saaneet tehtyä tästä näin hyvää? Ja niin vain kävi, että sinä päivänä juhlittiin Kallea ja Sakua, jotka olivat voittaneet kokkisodan. Hevoset saivat pienet komeat ruusukkeet ja veivät herkulliset tekeleensä kotiin mukanaan. Seuraavana päivänä kuului Kallen pilttuusta tuttu ääni. Kyllä on muuten hyvä, vaikka itse sanonkin. Ja tällä kertaa naapuripilttuun Heli kurkkasi Kallen puolelle. Sinä olit kokkisodassa. Miten kävi? Hyvin kävi. Oli älyttömän hauskaa. Tuli oikein makoisia herkkuja ja sain tällaisen ruusukkeen. Hienoa, sinä siis voitit. Niinkö? Kyllä vain, ja se oli kivaa. Sen pituinen se.